sanoi, että eikö se olisikin mainiota, jos sinäkin nyt vihdoinkin ryhtyisit yrittäjäksi. Olisihan se. Mainiotahan se olisi ja mainostoimisto Mainio toiminimi Hannele Kapailla syntyi sen automatkan. Ja silloin elettiin kesää vuonna 1999. Sydämistä on jotain semmoista, mitä kaikilla ei ole. Mainio tuo asiakkaan ajatuksia markkinointi alan aloittaa sitä. Kaiken tämän paletin pyörittää mainostoimisto Mainio. Mainiota päivää teille. Mukavaa olla täällä Mainiossa kaupungissa, Mainiossa kertossa, Mainiossa tilaisuudessa. Mainiona päivänä. Ja itse asiassa kun tulee Mainioon, niin se on ihan mainio idea, koska sillä tulee koko porukka aina siihen niin kuin aamukahville. Kaikki on kiinnostunut lähes kaikesta. Se kuvaa sitä positiivista innostusta, mitä itse asiassa me tarvittaisiin suomalaisessa yhteiskunnassa. Hannele on ruumiillistuma positiivista innostuksesta, hänen tiiminsä on ruumiillistuma positiivista innostuksesta, jolloin rupeaa syntymään myöskin sitä luovuutta.